No niin, hyvää päivää sinne Naikon katse, ja sehän olisi jo mahtava. Mikä he sinisko, te kuudes kaska päivä siellä näkään näkyvä. Eikö näin oo? Kyllä, kuudes kaska päivä. Kello on viisi yli, kymmenkä yli viisi. Ja tässä on mun uusi huoneen sisustus nyt olisi. Vähän joudun siivoamaan ennen kuin voin näyttää tätä keelle. Nyt yksi ei vähän näy, kun se häikäisee kulhaa. Tämmönen. Siinä on sänky. Teki vaikkakin vaihtu. Aika vähän miettiä, mihin nuo kuvia alkaa tunkemaan. Et pikkuisen pitäisi vähän miettiä vielä. Niin kun noin kaikki pitäisi saada käyttöön. Noin puhelin pitäisi saada johonkin pöydälle. Toi pitäisi saada johonkin muualle, kun menee suoraan ikkunan eteen. Ja varmaan kämä höksikä menee kun kuloskimen kohdalle ja kuloskimen menee kanssa onnekin. En tiedä vielä minne. Varmaan kohon kohta menee kuloskin silloin. Vedetään vaan piuhakon känkaapin takaan ja tonne koneeseen. Siinä on ovi, joka useat on jo nähnyt. Siinä on likapyykki. On vähän roskaakin kyllä, kun siivosinkään. No tämmönen kokonaisuus tästä nyt sitten tuli. Pienkä hieno säikö vielä, niin hyvä on. Jos näin sanoisin. Sitten on kekikään se ikuinen joulukalenteri-aika. Mä huomenna aikan keille mun kulmakorut, mutta näkenkin ne nyt jo. Yksi on silmässä. Niin tossa on tämmönen kolmiomainen. Tää tommonen piikkimäinen. Ja täällä on kaksi. Tämmönen muskapallo ja hopeapallo. Korvossani on kämmönen ja mulla on vielä kaksi lisää näitä. Just näin ne känää, mutta tossahan ne on kaikki samassa paikka valmiina sillä, että kuvaa vaan. Eli aloituskoru on tossa. Ja oli tommonen ihan kävanomainen sininen. Sitten mulla on tämmönen, minkä näkyyskään kuvio sinne. Tämmönen spiraalimuokoinen muska. Ja sitten tämmönen samanlainen, mikä mulla on korvassa, mutta mun puukko on nyt tosta yksi nimittäin. Noin. Eihän ehkä näe, mikä mun kaapissa näkyy. Se on hyvä vaan. Tossa se näkää olevankin. Siinä on kaunis samanlainen spiraali. Tämmönen. Tämmönen muska myös. Omasta mielestä aika ihan tarpeeksi hyvä. Näitäkin on kaksi jossain. Tämäkään onko enää niitä ollut. Näitä pitäisi ostaa vähän lisää korvakoruja ja kulmalävistyksiä. Se olisi enemmän vaihdettua. Mutta, mennään siihen itse asiaan. En mä nytkään mikäkään oli. Vaikka noin. Niin joo, niin joo. Näkyyhän myös tämmönenkin. Tämmönen kimakkimainen. Ei käynyt kellekään näin. Tuommoinen vaaleansininen. Ostin viime kesänä Oulusta, kun siellä kävin pyörähtämässä. Tässä on vaan on huono puoli, että aina toi osa häviää. Joka kerta. Kyllä se pysyy korossa, mutta sitten toi osa aina häviää joskaan kumman syystä. Noin.
Mennäänkö noin vaikka tuohon? Millä niin justkin sen merkityskään? Sinne päin. Siinä on yksi. Ja siinä on se. Ja onko se kuudes koska päivä? Tälläskä. Joulupukki makkaa jo käy. Älkää kiukerko. Kuudes koska päivä. Se pitäisi etsiä. Hei, tossa. No niin. Jaha. Tää on paketti. Joulupaketti. Toisekaan nimelläkään. Kyllä. Se on yksi sana joulupaketti.